Tere kaikille, meikäläinen on Raitser ja tervetuloa jälleen kerran mahtavan Terrarian pariin, jossa me ollaan tällä kertaa Dieselin kanssa uudessa 1.2 maailmassa. Mä en tiedä, mikä kokoinen tämä maailma on. Teekö tää mediumi on? Mediumi. En mä tiedä, mä vaan teitä. En mäkään tiedä. Ehkä tää on sit mediumi. Me hakataan tää limoja ja jäniksiä, kyllä. Mutta mä en vieläkään osaa tätä peliä pelata, mutta sä onneksi pelannut ihan liikaa GTA:ta. Sä vaan murhaat kaiken. No joo, mä en kyllä pelannut vielä GTA:ta yhtään muuhaa. Ei se ole mitään väliä. No aivan. Mitä tässä on? Tino? No joo, täällä on jotain Tinaa. Tinaa? Mäkin haluan. Otaks kaikki Tinat? Mä vien. Mä hakeen nää limat täältä. Tinaa ja limaa. Otas sää limat, niin mä vien Tinat. Ui. Limoja täällä on... Ai saakeli, mä kyllä kuolen näin. Joo. Tää on yhtä hyvä tää mun ihme hakku, kun toi mun pikku miekka. On vai? Tekee saman verran damagea, ainakin näyttäis tekevän. No. Kaksi damagea. Come on. Kuolen nyt. Ei, kyllä se teki 4 damagea jopa toi mun puukko. Huikee hakku. Kyllä. Paljon sulla sitä puuta nyt on? 57. Ei me sillä päästä mihinkään. Me varmaan pitäis oikeastaan rakentaa joku shelteri tähän. Perkele, pingviini. Älä tapa pingviiniä. Pingviini. Just kavereet. Hei! Mitä akorneilla tekee? Mikä tää on? Siis sä voit kasvattaa puita niille. Ah, totta. Oho, mä yritän hakkaa maata. How do I mine fish? Se ei onnistunut. Käytetään kaikki vanhat vitsit saman tien. Kyllä. Ui, täällä on ton. No joo, rope! Metsä pystyy alkaa ropettaa. Rope, rope! Ai jaa. Joo. Löytyi 30... Ei, paljon mulla oli? 36 rope. 16 puuta tällaiset. Yhdestä puusta. No. Mikä vitsi tää on? Kuolet nyt tappaa se. Kyllä mä sen saan. Okei, paljon... Vähän turra tää... Niin mitä? Mä säästin sulle tällaisen. Mä jäälima veti tosta hito pingviinistä pään irti. No! Mä oisin halunnut tässä. Mitä säästit mulle? Sanoit sä jotain? Mä annoin sulle sängyn. No joo. Mä veikkaan, että me tarvitaan sitä. Ehkä? Lähinnä siis nukkumiseen. No joo. Satana pervot. Aika the mall. Ei. Paljon sitä puuta oikein tarvii? En mä tiedä. Mulla on 93. Pitäisikö... Ai... Vittu, täällä on jäätä. Tadadaa. Hei, tuut sä auttaa? Jätkä vähän liukuu siellä. No en todellakaan. No voi... Puolusta sä nyt meitä, niin mä hommaan meille kaikki... Joo, mä taistelen täällä kuin Robin Hood. Sankari sukkahasuissa ja mä... Okei, okay, vaihtaa paikkoja. Auta. Joo, vaihtaa paikkoja. Joo. Paljon näitä limoja oikein on täällä? Niitä on ihan vitusti. Oikeesti. Miks mä hakkaan tätä pientä kantoa tosta? En mä tiedä. No kaikki limat hyppää. Mennään, mä teen näille limoille tämmöset portaat, että ne pääsee meidän luokkaan. Miks sä haluut ne... Miks tää ei naputa tuota? Mitä sä teet? Lopeta. No niin, mä annan näille mahdollisuuden. Ei... Ne tarvii mitään mahdollisuuksia, ne melkein... No tarvii ihan. Ne melkein putreippas, mutta ei saatana. Tuo tää puukko on turha, kun tää lyö pelkästään tohon niinku sentin päälle, ei yhtään... Mennään tänne oikeelle. Okei. Okay. Mennään pois tästä lumipaikasta ainakin toistaiseksi. No, limat tekee tuolla itsemurhaa. No! Kaikki vaan hyppäs sen samaan koloon. Mä vähän mietin, että tää voisi olla hyvä paikka. Tästä pääsee nopeasti tonne ja tänne. Niin kuin tiedät sä. Mä voisin aloittaa ihan sillä, että mä teen meille pöydän. Pöydän? No, mitä me pöydällä tehdään? Rakennetaan. Päästä sut päänsä. Päästä. Miks? Mitä? Sen takia, että me saadaan tähän tasainen alusta! Mä rupeen rakentamaan. Joo. Oos sä vaikka hyödyksiä. Meillä on hyvä. Tee älä yhtään mitään. Mä hakkaan tätä limaa täällä. Tuu lähemmäs. Hähä. Mitä sä? Oi saatana. Mä hakkaan tätä limaa! Okei, noni. Joo, mä sain geeliin! Mitä helvetti tässä tapahtuu? Pystyy pistää mun afran kunnon pystyyn. Hei, mitä helvetti? Eiks tätä puuta pitäis niinku tällä hakulla saada? Niin nyt mulla sit, ei ku mitä hittoa, ei, kun se on, kirveellä. Nyt kun se on, ei vaan nyt kun se on palasena, niinku maapalasena ja se on hakulla. Ei siinä ole mitään järkeä. No ei niin, mutta eikö silleen, mun mielestä oli ei. Silleen, ai mikä. Ei. No, ei se aina on noin ollut. Nyt se on järkeä. Mä tuon sulle tän liman. Älä tuo. Mä en halua. Tää on turha tää puukko. Hyppää. Ei. Mä teen itselleni paremman miaka. Ui.
Noin. Mäkin haluun. Mitä tässä pystyy tehdä? Oho! Painas joo, tässä on tämmönen iso mappi. Mitä no. hittoa sä teet? Eskiä. Paina tabiin, niin tulee mappi. Joo joo, siis se on tuolla oikealla ylhäällä. Eikö se ole? Niin on, mutta siitä tulee semmonen iso, kun pistää tabiin. Niin. Se taas ei ole mun Wooden ongelma. Sword. Mä en tee tuolla copper sword swordilla yhtään mitään. Joo, totta. Pystyyks muu... Mitä? Miten pystytään tehdä jo... Eikö hetkinen, mä otan hammeri ainakin tosta. Hehe, color hammer. Hehe. Ai. Mä veikkaan, että nää puut ei riitä tähän seinään. Onks sun muuten puuta ja geeli? No joo, mä käytin mun geelit tohon mun afro-huoltamiseen. Hei, jumalauta, me tarvitaan soihtui. No, on mulla 13 geeliä. Me tarvitaan soihtui ja me tarvitaan tota seinää. Hetkinen. Anna sun puut mulle, mä hoidan homma. No ota, mä teen nää soihdut. No ota soihdut siinä. No kiitti. Mä tein itelleni vähän armori. Okei. Okay. Ei, mitä helvettiä sä rupeat armori tekemään? Me tarvitaan... Plop. No mitä tarvitaan? Me tarvitaan seinät tähän taloon. Ota. No mä teen vähän seinää. Paljon me tarvitaan? No ehkä mä pärjään tuolla. 80. Give or take. No mulla on nyt 88. Mä oon hyvä tässä. Joo, tee se seinä loppu. Me tarvitaan joo. muuten lisää puuta. Onks sulla niitä akorneja? Itse asiassa mulla niitä on. On 24. Oho, toi meni vähän yli. Oho! Mä haluisin mennä ulos plänttää näitä akorneja. Vai vittu mun OCD. Mene vaan jos haluat, mä pysyn täällä. Mitä sä teet? Joo, ihan vapaasti. Itelleni... armori. Mä tarviin... Ui, tosta tulee helmet. Oho, sori. Ui, mitä? No jumalauta, jätkä! Come on! Hei, okay, se oli vahinko. We're sorry. Mä pistän näitä turpaa, ettei te mua tapa. Noni. Oh, joo, paska tää mun miakka. Demoni silmä tulee nyt. Kuole. Noi. Sori, demoni silmät, mut te ette mulle pärjää. Mut sä oot rikkonut tää koko alueeni. Yritän nyt tässä sitten pläntätä jotain. Oi, mulla... Joo, mä oon pelkkää puuta. Mä oon tämmönen puumies. Mikä se hitto se Tekkeni äijä oli? Ootas. Vitsi, mä en muista, mä tiedän. Mokuto. Oisko ollu? Mä kyllä tiedän, mitä se tarkoittaa. Pitäisikö mun pistää itteni tohon sänkyyn? Mielestä se on jotain, että kopio. Saatko lunta? Ai mitä? Sataako siellä lunta? Täältä tulee zombeja tota. Mä menen tänne sisään, niin tässä on vaan hommia siellä. Tuntuu, että mä pysyn tähän sisällä. Täällä on ihan kotosaa. Onks mä niinku ainoa, joka täällä niinku taas tekee töitä? Joo. Aika lailla. Niinpä tietenkin. Mä vähän tasotan tätä meidän tarvii kotia täällä. Tarvii soitu tohon. Mitä helvettiä. Hopla. Ai kato, tähti. Tosta. Joo. Sä oot sä tehty meille uuden oven. Onks sulla puuta tarpeeksi? Jos mä en ihan varma. Rikot tuon noin kolme tosta. Noin, niinku noin kolme. Odota, tää on ollut tärkeet hommat kesken. Mitä me uudella ovella tehdään? Tossa on meillä ovi. No pääsee molemmilta puolelta. Jaa, mitäs se vaatii? No, se aha, vaatii... Oho. Joo, saan tehtyä. Hyvä. Okei. Niin onko se kolme? Se on niin kolme korkea. Paska, nyt nää silmät taas tulee täältä. Tapan ne. Mä yritän. On hyödyks. Joo, ne tossa yrittää sisälle, mutta ei ne pääse, kun mulla on niin mahtava puuhakku tässä. Löysi sieni. No joo, kansi pistää naamaa. Tulee vähän mielenkiintoisempi jakso. Alkaas nytte! Noniin, vielä toinen. Hyvä! Mennään joo. Mitään. Nyt meillä on kaksi ovea. Pääseks mä hyppään? Yes. Ei ollu mitään. Mikä helvetti toi on? Täällä on joku rocket zombi. Rocket zombi. Ei mitään, se kuole. Joo, nyt meillä on kaksi ovea. Se on hyvä. Me tarvitaan muuten vielä... Tiedätkö mitä? Mä teen tämmösen ovelan jutun. Odotan. Joo. Äärimmäisen ovelan jutun. Mä koitan koko ajan katsella tonne oikeaan alakulmaan, että sitä sun ruutuus. Ei oikein onnistu. Ei. Niin. Täällä on vettä. Nyt meillä on tässä tota meidän talon alapuolella on myös ovi, niin me voidaan tästä lähteä kaivamaan itteemme alaspäin. Ovelaa. Mä lähden kaivamaan. Mä tuu tänne päin. Odota hetki, mä plänttään näitä puita. Mitä sä oot siellä, missä sä oikein oot? What? Itse asiassa
liitytään vaikka punaiseen tiimiin. Niin mä just mietin, että ehkä mä katsis jotain. Kommunistiseen puolueeseen. Joo, kommarit on hyvin. Okei, tuolla. En mä oo kovin kaukana. Tää kuoli jotain tuolla alhaa. Ehkä mä tuun takas. Okei. Tää näet puita tässä juostossa. Nyt me tarvitaan lisää geeliä, että mä saan mun afron pystyyn. Se on vähän laitas. Niin, ja. Tässä on tää ovi. Joo. Eiköhän niin, joo. Mulla ei oo sit yhtään noit Mä otan oikeen. Okei, ota sä oikeen. Joo. Niin mitä sulle ei oo yhtään? Jotain hulluja demoneja. Oliks tol vittu eskin? Joo, totta kai. Mitä noi vittuun jutut on? Ei mitään. Mikä toi ääni on? En mä tiedä. Me vissiin mennään lumesta. En minä tiedä. Aijaa, niin jo. Nehän niin tietenkin. Mitä tässä on joku semmonen, että kun painaa shiftiin, niin tulee toi soihto. Ai joo, se on niinku auto. Joo. Auto jotain. Mulla ei vaan... Mitä tää on? Pystyykö sen tuhoa? Ai saakeli! Mitä Mä löysin tähän... Onks se demonialttari? En mä tiedä, en mä halua kuolla. Se vie aina 50% heloista. No joo. Pitäisikö me mennä oikealle päin? Joo. Mennään oikealle päin ja mennään mulla on köyttä, niin sillä vissiin pystyy tehdä vähän semmoista, että me pystytään kiipeä ylöspäin ehkä mahdollisesti. En mä tiedä, se köysimies on. En oo testannut. Tee siitä vaikka hirttosolmuja. Joo. Pystyykö näitä lyödä seinän läpi näitä vihollisia? Ei. Perhana. Eihän se olisi mitenkään loogista. Se olisi hauskaa. Noni, Eskimo. Onko se Eskimo? En mä tiedä. Akataan niitä. Ainakin se näyttää Eskimolta. Mä kuolen, vittu. Ai saak, ai perkele. Rest in peace. Siinä ei kauan menny. Zombie Eskimo. Radzu was chopped up by... Zombie Eskimo, joo. Kyllä. Hei, nyt me... No voi jumaliste. Mitä? Näitä zombeja. No tossa meidän alaovella on yksi zombi, joka luulee pääsemänsä sisään. Se haluu tulla sun luokke. Se tykkää susta, ei. No ihan varmasti. Zombit on mun parhaat kavereet. Niin mä tiedän. Zombie and me. Kuolee, hyvä. Oi! Joo, mä sain arvee sit. Joo, kautta sit miten mä saisin... järkevästi siitä... Mikä tää on? ...köytettyä alas. Pysähdy. Mistä tää köysi toinen? Demoni silmä. Ai niin joo. Se toimii näin, vähän taovella. Okei, mä käytin kaikki. Ei! Okei. Sä teit mitä? Jee! Paitsi nyt me ei yleetä tohon. Mullakin on rouppi. Sun pitäis tulla jatkaa tätä meidän rouppia täältä. Et tohon yltäis. Tohon nyt ei ihan yllä. Ota hetki, mä koitan keksiä, että miten tää toimii. Vasemmalla noin just. Noin. Mahtavaa. Nyt sit pääsee ylös. Aivan mahtavaa. Hei, jee. Mä pois tästä. Okei. Okay. Sä annoit mulle ne köydet, kiitos. Ei mun pitänyt antaa niitä sulle, sä veit ne. Kiitos. Sä varastit mun köydet. Mitäs täällä tapahtuu? Hoplaa. Upsista. Jee, vettä. Leikitään. Juu ei. Leikitään vaan. Ei. Mitä? Tässä on joku Sahara. Sahara? Tässä kato. Jee, teinkö mä hiekalla mitään? En varmaan kovin paljon. Valo. Hei. Mä menen tästä alas. Joo, mä laitan valon tohon. Joo. Toi ei ehkä paras mahdollinen idea, mutta naputaan oikeeta taas. Okei. Katsotaan, jos me päästään jonnekin fiksuun paikkaan. No, toivottavasti ehkä. Tuo, että me ei päästä yhtään mihinkään, miksi me ei päästä täältä pois. Noo. Niin hei, tässä on jotain. On vai? Oh. Eli ei yhtään mitään. Jotain. Jotain on tässä. Mitä? Missä? No reikä! Miksi sitä puolta hakkaat? Sen takia mä haluun. Au! Aha? Mitä? Niin sä jäit sinne hiekaan. Ai! Aha. Mitä hittoa sä teet? Hei, tuolla sivussa on joku uusi reikä. Mennään sinne. Ei tässä oo mitään järkeä. On! Anna nyt tolle ja... Tää on hyvä järki. Tässä ei oo mitään järkeä. Tuolta pääsee tuolla joku uusi tommonen juttu. No mä hakkaan tuolta taaempaa, niin hakkaa sä sitä edessä olevaa. Joo. Päästään ehkä tän päivän aikana sinne. Näin, okei, tiedä, se on täällä on, kyllä täällä jotain on. Okay. Tosi paljon ei mitään. Joo, täällä on hyvä reissu. Ai, mitä helvettiä sä teet? Kiusaa. Problems. Ei ole. Ei tulla ikinä oikeesti pääse täältä pois täältä. Ei se mitään, voida kuolla. No, okei. Okay. Se on se easy way out. Mhm. Uhahuja. Älkää oikeesti kuolko. Kuolkaa vaan.
Joo. Hei, me tiputtiin jo. Oi, nähtävästi. Tai se oli dirtti. Tämä on ehkä paskin maailma, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kyllä, mä just mietin, mitään. Että täältä löytyy niinku ihan hyvin vähän kaikki. Hei, tossa on taas tommonen. Jee, taas paistaa tippua johonkin, missä ei ole yhtään mitään. Oi, täällä on vaan mennyt. Ai, saakeli! Okei, täällä oli jotain, täällä oli jotain. Pärjäätkö? Hyvä. Kyllä mä nyt pärjään. Kato, nyt mä näytän. Mitä? Ai. Ja come on, siis sul pitäis olla ne suojat, eikö sul pitäis olla se vähän niinku se taistelu? Tuolla ylhäällä muuten geelitehdas. Geelitehdas. Ui, saakka. Tää tuli lisää. Mä tapasin. Mä tiedän mitä mulla äsken kävi, mulla tuli joku buffi. Mitä? Mistä? Joo. En mä tiedä mistä. Voi, ootko varma, että se ei ollut debuffi? No se on mahdollista, että se oli debuffi, mutta jotain tapahtui. Mulla oli tuohon, missä tulee ne buffit tai ne näkyy, niin siihen tuli semmoinen, missä näkyy joku kuvake, missä oli mies, joka oli ympäriltä jäässä tai jotain vastaavaa. Mä en ole ihan varma. Niin, eli mä veikkaan, että toi jäädytti sut toi. No se on ihan mahdollista. Mutta se on ihan mahdollista. Ei välttämättä tapahtunut niin. Hei, mikä? No joo, mä sain lisää tinaa. Jee, hyvä, sä sait lisää tinaa. Ja tossa käy joku. Mä sain jäätä. Me voidaan tehdä jäätelöä. Ei sä luultavasti yhtään mitään. Eiks tää toi? Mitä helvettiä? Ai, lesser healing potion, kyllä. Onneks olko. Mitä toi on tuo? En mä tiiä, mä teen itelleni soihtuja. Sieltä tulee muuten lima alhaalta. Ei ku ylhäältä. Niin, ylhäältä niin tulee. Voidaan säätä, mä katon mitä tää on. Joo. Mä oon käy sä hyppäs sinne sun luokka. Kiitti. Tee nyt sille jotain. Joo. Mitä helvettiä? Okei. Ei, mun shift ei enää ota sitä soihtua esiin, noni. Noni. Oh fuck. Okei, täällä on. Mitä tuolla on tommonen joku Uber-lima? Joo, se on pystys. Yeah. Accept receiving child data. Complete. Woo! Joo, no mihinkäs me nyt sitten mennään? Mennään itse asiassa takas. Helvetin Windowsin helppokäyttötoiminnot. Ei me päästä takaisin. Miksei? Kyllä me ehkä päästään. Mun pitää sit painaa ylöspäin siinä, muuten se vaan tippuu suoraan sinne. Jeei! Koska me kuollaan, jos me tiputaan niitä settejä alas. Mitä me kuollaan? No, jos tästä tippuu, niin kuolee ehkä. Au! Ole hyvä. Sitten. Joo, vettä! Kato, kun käyttää aivoja. Ei tarvii. Ai! Mihin käyttää aivoja, niin sieltä tulee limoja päälle. Au. Mihin mä osuin? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Tiedä, täällä on muuten vettä. Tulee lisää. Siinä on lima alla. Ai jaa, 100 damage. Come on. Mitä sieltä tippuu? Onko se joku kilpi? Siis se on sun hautakivi. Ah. Mä vaan haluan tietää, mitä siinä lukee. Fell to the dead. Suomen kieli. Englannin kieli. Fell to the death. Joo. Niin sanotusti. No niin, toivottavasti mä nyt pääsen sinne niinku niin silleen, me voitais ottaa muuten tiimi. Oo, oh, niin joo. De Grönari. Okei. Okay. Ei nyt siellä ei taas oo vettä. Oota, mä otan täältä lisää. Mä otan täältä lisää. Lisää vettä, täällä näyttäis olevan tuota vettä ihan tarpeeksi, tossa on joku lähde. Sullahan on ne meidän köydet. Mut ei niitä oo niin paljon, ehkä. No siis täs, oh shit. No mitä on? No ei, nyt meillä on tässä tämmönen kohta, että siihen voi tippua. Jeba. Jeba. Tota... Jäähileet. Kyllä huomaa, että kukaan on pelannut pitu Hearthstonea. Time's up, let's go! Tää? Vetää siinä, kun hyökkää sillä, niin time's up, let's go! Tämä selvä. Okei, elikkä mitäköhän me oltiin viimeksi tekemässä? Kuolemassa. Täällä on lepakko. Ei, me nyt vois ottaa. Tapas sää se. Lepakko. Joo, jäälepakko. Tadadadadadadada, Batman.
ja kuollut. Iceman. Otetaan tuohon. Mikä vittu toi on? Joo. Syön Beetle. Otetaan se. Au! Se tekee 20 damage. Joo, ai perhana. Au! Tää on tämmönen kopitella. Ei, ei, ja sit mä leijut. Ei, perhana. Ja sit tuot tulee tommonenkin ihan lepakko. Nyt jätkät karkuun. En minä tiedä. Miten sä voit onnistua tossa? Ja sä kuolet 3-2-1. Joo, me sais Saiyan Husk. Mikä toi? Vähän toi kuulostaa siistiltä. Minkä? Saiyan Husk. Venä, se oli sininen. Se on rare. Rare item minä husk. Sain. Se on niinku sen tota... Joo. Joo, just to make Saiyan die. Mä saan sille tehty sinistä väriä. Selvä. Okei. Okay. Mun nyt vähän nykii tää peli. Sulla nykii aivot. Mikä vittu no, täällä on? Undead Viking. Ei kyllä musta tuntuu, että tää peli nykii eikä mun aivot. Itse asiassa tää on täs... Eikö eipä haukkaa, toi vaan ei syöstynyt. Mitä no niin. Helvettiä sä selität? En mä oon ihan varma. En mä tiedä, mä vedän yhden tota... sienen. No, sitä mä en ihmettele. Okay, Undead Viking. Come at me, bro. Oh shit. Toi, se tulee lähemmäs, se tulee vaan lähemmäs koko ajan. Oho. Pysy siellä alhaalla, pysy siellä alhaalla. Kuole! Ja nyt kyllä ei niinku tykkää yhtään tää peli mun koneesta. No mikä nyt tykkää sun koneesta? En mä oon ihan varma. Oh. No nyt sä taas tykkää mun koneesta. Mä löysin ametysti. Mut minkä takia tosta yhdestä kolosta tulee 2,5 miljoonaa näitä jäälimoja? Because... No because, sit tuli nyt pomppii kaikki tossa. Mä haluaisin yhden because... Kato, mä löysin... Mä pystyn vaan... Mä löysin silver ore ja mä nyt aloin miettimään, että... Kuinka kohan monta... ore juttua me ollaan missattu, kun tää paikka on ihan jääs. Mä en oo ihan varma kyllä tosta. Täällä oli jotain vihreät äsken. Mulla ei ole nyt vastausta sun kysymykseen. Oi, täällä on jotain. Hyi, mikä tossa? Niin, nää oli vaan. Ne on. Täällä on LED orea. Hito, tää mun jätkä vaan hamstraa nää kaikki. Aika. Ei mitään. Päätä jo. Ei mitään. Ei mitään, ei. Kaikki hyvin. Kaikki hauska. Kello 5 ja kaikki hyvin. Joo, 21 taas. Mä löysin lyijyä. Ehkä me saadaan tehtyä panoksia näistä. Sitten on vähän niinku Dayzetto. Täällä on epäkuolleet viikinkeja. Ei! Mitä helvettiä sä teet? En meinannut kuolla. Hoppla. Käy tappaa ne. Mä taidan jättää tällä kertaa väliin, kiitos vaan. Minkä väliin? Niiden tappaminen. Älä tuu varastamaan. Mine! Mun. Mine! Ei, aha! Joo, sieltä tuli vettä. Jep, ja sinne meni meidän valo. Mitä hito? Sillä nyt on niin mitä tää on? Täällä on jotain juttu. Juttu? Juttu. Täällä on juttu. Oi, siinä oli lisää lyijyä. Saat liman. Ei totta. No kaikki jäpti ja... Mä annan sulle liman. Pidä hauskaa. Kiitti. Ei, nää on ihan hauskaa kavereita. Se yrittää vaan halata mua, oho. No jos mä annan sulle vähän vettäkin. Meni lehtimään viikinkien kanssa. No, voi vitun puro. Tää mikä vesi on? Ei mä haluaisin sen dynamiitin. Mulla on ollut paljon käyttöä, ois ollut sille tässä dynamiitin. Viimeistä. Joo. Mulla on pomme. Voit käydä heittää niiden viikinkien sekaan ihan semmosen, niin kuulemma tykkää niistä. Tykkää vai? No ne pääs pois, mitä? Kato nyt, mitä, tossa se on. Laita tuohon tommonen. No laita. Ei, mikä toi on? Spiked Ice Slime. Toi ei kuulosta tone. Hyvältä. No se ei ollu yhtään se siis... No ah, ei, valot tohon ja... Opla. Ole! Mikä täältä tulee? Mä en tiedä. Sait semmosen. Ai. Mitä tää tekee? Ei mulla mitä? Taas joku. Tee sille jotain, se ampuu mua. Se ampuu mua. Ammu se. Joo, mä lähetän toiseen suuntaan. Moro. Tee sille jotain, hei. Okei. Mä luulin, että sä kuolet siihen. Ahaha! Voi vitun killstealeri. Lassu tulee ja pelastaa päivän. Voi vitun killstealeri. Pelastin päivän. Lisää tilaa siistiä. Tää on melkein kuin meikäläinen Dotassa. Pelkkää supportia ja killstealaa kaiken.
kyllä se on niinku kuutelee siellä päivän, niin kannattaa kyllä ah! Kannattaa no. muistaa sit tää. Mä muistan ainakin. Minkä? Et mä pelastin sut. Näis. Tota. Ai. Tää jatkuu tänne päin. Tää jatkuu? Joo. Onks siellä jotain jännää? En minä tiedä. No meno! Mistä minä tiedän, että onks siellä jotain jännää? Miks no, mä en muuten teen näin? Silt! Mitä toi tekee siltillä? Mä en edes tiedä, mitä on siltti. En mäkään oo ihan varma. Tai se jotain kiveä. Tai se vissiin kiveä, se on semmoista jotain... No se, en tiedä, en. Se... Ei täällä olekaan mitään, sori. Onks tää oh! Se? Ei oo. Täällä Batmani taas tappelee mun. Hei, miten helvet... Miten mä pääsin sinne? Ei kun tänne. Mä en pääsin pois täältä. Tässä on mitään järkeä. Ei tykkää susta. Ei tykkää susta. Hoppla. Hei, mitä sä teet? Jää sinne. Joo, mä ajattelin käydä sitä. Joo, täällä on lisää. Okei. Okay. Mitä täällä on? Jakko. Me vaan siellä lähelle. Joo, mä menen siihen lähelle. Urpa. Jos sä haluut. Urpa. Hei, mun pitää mä vein pommit. Oliko se pommeja? Joo. Oli siellä pommeja. Lepakko niinku teki itsemurhan tohon. Joo joo, siis tämmönen perus suicide lepakko. Joo. Täälläkin on köyttä ja sit on... Ah, tuot tippu kivi! Hopla. Hopla. Well, hopla. That escalated quickly. Ai vittu! Joku vihreä pakki hakkaa mua. No joo. Täällä on taas lisää Batmaneja. Tapan ne. No mä tapan. Hyvä valittaja. Kato näin. No hyvä. Mä en näe mitään. Ei se mua haittaa. Mitä se on? Mitä toi on? Mikä? Mä näin sitä aikaisemmin. Mitä se ei, oli? Ei toi on, ei mitään. Absolutely fucking nothing. Okei. Okay. Plus pain. Täällä on undead mineri. Ei se mua haittaa. Mikä tossa on tommonen iso? Anteeks pittu et sano jotain. Vähän lisää ropee. Joo, keltainen slime. Jolle ei mitään mahiksia mua vastaan. Tapa keltaista slimeä. Ai se meni tänne. No joo. Au! Joo, se, se on hyvä, että sä kiskityt enemmän tohon diibadaa vaan. Niin sä missasit nää silver oret tästä. Ah, kato. No en mä niillä juuri mitään tee. Et kyllä. No, hunterpotioni! Mitä hunterpotioni edes tekee? Sä näet vihollisen. Location of enemies. Location, location, location. Yes. Jumalauta. Noni. No. Noni. Kato. Noin. Oh. Taas mä jotenkin... Ah, mä löysin timantin. Mitäs siitä tykkäät? Hei, tuolla on nyt jotain epikkiä. Mä näen sen. Joo, silveri vähän. Mä oon hyvä. Tuolla on vettä. Ei se mua haittaa. Okei, okay, no, paljon meillä on oree. Oree, oree. Mulla on 36 lyijyä. Ja 33 tinaa. Stone. Ei mun tota pitänyt heittää pois. Mä en tiedä niinku yhtään, että mitä näistä voisi heittää pois. Mudan mä tiedän, sitä me ei tarvita. Köyttä. Mulla ei kyllä niinku juuri yhtään mitään. Mulla on jumalauta timantti. Can be placed. Mulla ei kyllä oo. Mulla on 66 köyttä. Mulla oli köyttä 56. Meidän pitäis varmaan alkaa käyttää sitä. Niin, no. Et aina kun menee jonnekin uuteen paikkaan, niin... Oh no. Vois pistää tonne tota, ainakin sinne alkuun, mistä tänne päästiin. Oho, tossa on blinkruuttia. Mä en tiedä mitä mä siellä teen. Oi, hiton mineri. Mä tuun toiselle. Ai, saakeli, Batmani! Noni, tapas se. No mä tapas se. Älä lyö sitä tänne liikaa. Sandwichi. Yes. Ote pommit. Ja sit siitä tuli jotain rahaa. Pikku juttu. Oh shit, me ollaan taas täällä jääpuolella. Oi. Ai. Okei, täällä on näitä... Undedeja, nää ei tykkää. Mikä hito mato tuolta tuli? Tuolta tuli se eka bossi, hitto. Jumalisteja. Mato matala. Oli, erittäin matala. Pääseekö tästä hyppää tuohon? No pääsee, kun sitä hakkaa.
No. Älä ota sitä soihtuun pois. Ai, no en ota. On hyvä siinä! Joo. Sovitan ne. Ai, vittu. Vaken sitten mitä. Oi, varo sieltä takaa tuo. Mä väistin. Tää, itse asiassa tää olisi ollut yksi semmonen kohta. Ai perhati! Jumalista noiden Batmania kaa, kun ne vaan tulee tuot itsemurhan. I must go, my planet needs me. Älä tuu tänne seuraamaan, saatana. Hetkinen, nyt pitää katsoa, mitä mä saan aikaiseksi. Huh? What? Mä yritän tulla kans sinne, mut kun se ei nyt ihan niinku toimi. Oo, mä saisin tehtyä meille takan. Eikö furnace, ei se ookaan takka, kun se on sulattama. Joo, tee. Oho. Me saada suomen kieli. Ai. Saadaan sulatettua noin meidän oret. Joo, mä oon kyllä sitä mieltä, että meidän olisi oikeesti pitänyt käyttää noita köysiä, kun me tänne tultiin. No ehkä. Joo, ehkä ei. Onks mulla jotain, mitä mä voin käyttää tähän? Ja laustukko. Otetaan toi tosta mukaan. Hyppy. Ei Tinal näköjään tai en tii. Mitä? Tuo on pysty tähän flaming arvee. Joo, sticky bombei! Okei. Okay. Mä rakennan tänne tämmösen, että me päästään kiivettyä takas ylöskin. Nyt meillä on vähän sellainen, että me päästään alas, mut me ei niinku kovin helposti päästä sitten ylös. Hetkinen, mikä tää on sitten... kuulostaa siistiltä? Ai saakeli, sieltä tuli silmä! Mitä helvettiä sieltä tapahtuu? Ei mitä... Rikot sä taas jotain? Ei. Älä valehtele minulle. Mulla on tämmönen... Oh-oh. Mä oon tulossa kovaa vauhtia ylös! Kato taas. No, mä en taas näe mitään. Minä joo, minä ei, lähteä vaan siistii. Mitä? Tässä pystyy tehdä 10 narusta pystyy tehdä tämmösen kuin rope coil. Joo. Mikä pystyy heittää ja sitten se niin kun, tarttuu ilmeisesti kiinni niin kun maahan tai johku mihin sä heität sen. Ja sitten se tekee siihen niin kun semmosen pitkän köydän. Okei. Okay. Vähän vaikea selittää, mä näytän sulle kun tulee päivä. Mä näytän sulle kun tulee päivä. Kyllä. Haluukohan tää kuolla tää silmä? No todellakin haluu. Noin, mä oon ihan... Die you demon! Mitä vittuu siellä tapahtuu? You shall not pass! Pff. Ei se kuollutkaan. Tulee! Okay. Oi vittu, se oli siinä. Haluatko sä tulla näyttää sitä sun köysijuttuus tänne? Aka! Niinku tähän... ison pudotukseen. Oi vittu, mä huku. Mitä hittoa mä teen? Ajattelin älä vaan, että sä voisit huku. Tulla niinku oikeesti näyttää sen tähän, niin mä voisin ehkä päästä pois täältä. Joo. Tossa on pari tommosta zombia meidän etuovella, mutta... No, mitä ei, helvettiä? Ei, mulla ei, mä haluun niille läpi. Campfire. Ovi kiinni! Ai! Joo. Okei. Okay. Come on. Siinä oli vahingossa, että zombista tulee nyt sua päin, mutta eipä se varmaan niin pahasti ihan... Anteeks? Ei mitään. Halo? Tämmösiä pikku juttuja vaan Eikö? No, se jäi tänne. No. Mitä se siinä teet, tyhmä zombi? Sä kuolet. Die. Mä olin niin tohkeissani tosta helvetin narusta, et mä unohdin, että tässä voi tehdä näitä vittu platformeja. No. Ootas, mutta mä tuun vähän auttaa sua. En mä mitään apua tarvitse, mä oon tulos jo. Mä voin tehdä sulle siihen naru. No, anna naru. Hopla! Noin. Mitä hittoa, ei tässä ole tällainen. Niin, mä näytän sulle nyt miten se toimii, jos mä osaisin heitetty sen tonne ylös. Ehkä, okay. En mä tiedä. Ootas, mä hyppään tähän näin. Ei mitään, kun käy vaikaa. Oota. Ei! Hienoo. Meillä on Eskimo tässä. No se meni alas. Heitä se toinenkin sitten tohon. Ei mulla ollut kuin yksi. Eikö sen mä pystyn...
Katso, se pystyy pistää tolleen kiinni. Seistään. Mitä? Okei. Okay. Yritän nyt, hei. Yritän nyt, hei, oikeesti. Oot sä taas mennyt kuolemaan tänne? Joo, kerran. Nähtävästi. Sieltä oli zombeja. Selityksen maku. Ne oli odottavassa ovella. Aha. Me tarvitaan... Unohda. Okei. Okay. Sit. Aletaas sulattaa tota. Mä saan tinperikkejä tehty. Lead bars 12. Silver bareja 4. Tin barei 11. Saadaanko me tehty yhtään mitään? Ice torch, no joo. Eiku mitä hittoa, ne tehdään tässä. Lead anvil. Joo, tee anvili, sitä me tarvitaan. Eikö kyllä tossa sulateta, jos sä haluut baareja tehdä nyt tässä? Mulla on ne baareja. Okei. Hei, tuolla on kavereita aika paljon. Saanko mä tuhottua tän tällä? Siis, mitä helvettiä, tää pikaksi toimii nykyään kaikkeen. No joo. Missä se mun penkki on? Pöytä. Onks mä muuten laittanut? Nyt mulla on spawn pointti. Okei. Lead short sword. Lead bow. Joo! Pystyt semmosen tähän. Tin broadsword. Tässä pystyy jotain chainia tähän. Plus 2 range. Häh? Joo, tässä pystyy tähän aitaa. Chain. Tulee kyllä nyt varaa mihkään. Mä teen itelleni tin broadsword. Ja tää on nimble vielä. Ja sit mä teen itelleni lead bowi. Näin. Hei, tuolla zombielle annettu sadetta. What? Tuolla lyhellä on joku ihme Fallout-maski. Siinä on sit niitä varmaan joku miljoona siinä samassa läjässä, että... Joo, joo, katso, katso, katso. Ne agroo muuhun! No, niin, ne agroo sua, niin mä voin hakkaa ne tähän kuoliaks. No, se käy. Tähän meni ihan hyvin. Jää sut takalla, yks. Joo, niin tulee. Mä en näe mitään. Miten me... Mäkään oikeestaan. Mitä tää zombit duunaa? Tää vetää tommosia ihme megahyppyjä tossa edessä. Tähän... Klik, kuolkaa zombit. Mä kato, jos mä pystyn, en mä kyllä pysty tehdä... Sadetakki zombi, anna tipota se sadetakki. Mikä hitto toi silmä on? Se on vihreä. Hitto, mä kokeilin tehdä tommoset Matrix-väistöä. Epäonnistuin. No, ei nyt oikein näy mitään. Tossa! Ai, ei näy mitään. Ei näy juurikaan mitään. Sataanko siis nyt niinku lunta vai vettä? Ui, varmaan vähän molempia, en mä tiedä. Räntäsade. Missä meidän valo on? No siihen se katos, kun mä otin se tähden. Ei, lisää tähtiä! Jei. Okei, elikkä... Mitä meidän niinku pitäis... Hei, Blue, mitä mulla on niinku joku superior shorts, eiku wooden sportti. Tää oli ihan paska. Mikä superior? No joo, mulla on vaan wooden sportti. No, tuu tänne. Saat se. En mä tee sille enää mitään. Minkä ai sä otit jonkun... Mulla on... Joo, plus 14% damage, 3 crit chance ja 10% no niin, joo, mulla on nimble tin sportti. Mikä vittu lentävä kala tuolla? No. Flying fish. No se, lentävä kala. Missä se on? Woo. Se kuoli. Kyllä. Good job, men. Ai, mitä siinä on tommoinen mesta? Oi, silvää koi. Hetkinen, onks se Sansa? Hoppa. Hopla, ei. Laita valot päälle. Ota, mä heitän tohon. Noin. Wee, Mary Poppins. Mikä? No joo! Oi helvetti, tää on loistava. Ui, Klaus. Oh shit. Ne on ihan hyvin. Ne on ihan katsoja. Ah, kopveppi. Mäkin haluun tommosen hito sateenvarjo. No, toivon, että sä löydät tota... Haluatko tulla antaa vähän valo? Ai, valo. Valo, joo. Ei, puoliks? Ei, noin. Ei. Mä just aloin miettiä, että miksi mä... Ai, oo, tää niin, jopa muista, miksi mä en käytä tota hito... Nyt mä muistan, miksi mä en käytä tota... Come on, aivot! Oho. Shiftiä. No. Äsken vittu peli kaatu sen takia. No niin joo. Blim blim. Helppo käyttötoiminnot. Haluatko pitää shiftiä pohjassa jatkuvasti? No,
Ei kiitos, ei kiitos. Mulla on niinku muutakin. Mitä tossa on? Orange Blood Root. Aa, kato, täältä ne tuli ne kaikki örmit. Voi jumalista. En mä tiedä, mä oon menossa alas jo. Tota, mä pistän tähän vähän ropea. Mut kyllä loppuu just rope. Ei se mitään, mä oon menossa alas jo. Come on. Noni. Tää on ehkä paras, siis tää on paras juttu tää hito. Tää on aivan loistava. Mä tunnen itteni niin maagiseksi tän. Joo, no niin. Jee, nyt on ropee. Mistä sä ropee löysit? Joo, siis mulla oli vielä vähän se, mutta siis mä pistin toi yhteen kohtaan, niin me päästään sinne toiseen paikkaan kans. Ai joo. Herranen jäälimat. Orange blood root can be placed material used to make orange die. Orange kuolema. Orange die. Sillä pystyy tehdä oranssin kuolema, jos haluu. Haluatko tulla tänne sen sun... Perhala. Minkä? Joo. Mä What do you need, my friend? Mietin, että... Pääsinkö mä muuten täältä jotenkin pois vielä? Ilman, että mä kuolen. Mä ajattelin, että lähtee... Sulla on glow stickit. Lähtee joo. Tänne. Joo. Mennään vaan kuolemaan, jos halutaan. Hei, mitä tässä on jotain kuulua? Hei, valo! Rakennetaan tähän toi, että me saadaan hengitetty. Joo, se on ehkä ihan hyvä idea omalla tavalla. Omalla tavalla? Joo. Mä tiedän. Vois pikkuhiljaa alkaa tulla tota vaikka... Vaikka... Noin, vaikka... Noin, hyvä. Mä jätetään yhden glow stickin maahan. Noin. Tää ei mitään kultaa, tää on tinaa. No voi jumaliste! It's all lies! Miksi ne on mennyt vaihtaa niinku kuparia ja ironia ja vastaavat johonkin tinaa ja lyijyä? Ai hitto, mut loppuu henki. Loppuu henki. Kyllä loppuu henki. Henki. Tota, voitais... tää oli hyvä idea, kunnes... Ei tuolla ois undead mineri. Joo. No. Voitais vaikka sinne mennä. Sano vaan, kun happi loppuu. Joo, mä voisin kävasta nyt takkiin taas näin. Mä en pääse muuten sinne. Päästä. Ai. Ai. Appaja. Okei. Okay. Haluatko laittaa glow stickin tähän maahan? Au. Heitä se tohon niinku meidän jalkojen juuri. Hei, tossa olisi vasemmalla olisi tommonen. Tehdään tohon appi. Appi. Vasemmalle. Appi. Appi. Mielellään vähän sen kohta. Joo. Joo. Oi, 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 oi. No, ei edes kuolla. Joo. Ai, nyt taas tää. No me rikon tuon tonne, niin osa vedestä siirtyy sinne. Ehkä. Joo, no tässä on tota vettä kyllä. Dot ihan butter. Mä en niinku tyyn. Mitä hittoa me niinku ees tehdään? No toi Undead Miner, koska se on kova. Siltä saa rahaa. Ja siinä näyttäis olevan tinaa. Okei. Okay. Ajattelit sä ottaa happea jossain vaiheessa? Joo, mutta mä ajattelin, että mä teen tohon uuden hapeen, mutta en mä tehnytkään. Ai se oli sitä paitsi täynnä vettä. Okay. Joo, tää on täynnä vettä. Ei hyvä. No, joo. Ja mä en pääse alas. Tai ihme, että kaveri niinku mahtuu jostain välistä aina tonne. Ei se pois pääse. Ei vielä. No okay, ehkä nyt. Me mennään tällä just niinku ristiin jatkuvasti. Niin. No. Älä nyt sano, että tässä on jotain helvetin slush blokki. On, se on vissiin vähän samaa kuin se... Hiekka vai? Hiekka, niin. Noin, nyt se täyttyy. Mä en pitää käydä tappaa. Itse asiassa toi oli huono idea. Nyt se täytyy vedellä. No joo, ei se nyt on niin justiinsa. Älä riko siitä päältä. Joo, joo. No joo. Okei, okay, tää ei oo hyvä idea. Tää ei oo hyvä idea. Miksei se kuole? Ai perkeet, toi tekee damagea. Niin tekee. Niin tekee. Happee. Tästä sai. Mä en näe mitään. Mä en näe mitään. Mulla on sateenvarjo päällä. Oota, onks sulla happea? Okay. On mulla happea. Hyvä. Wii. Mä heitän tänne yhä. Hyppätään tää tästä. Joo. Tosta päältä. Tästä saa ainakin väliä. Tää on ehkä niinku vittu huonoin idea, mikä meillä on ollut. Aika lailla. Mihin sä oot menossa? En mä tiedä. Onks tässä päällä jotain? Ei, ice blockkeja. Ei tuolla oli tottiina. Mä en niinku saa selvää, että mikä tästä on vettä ja mikä ei. No se on vähän... Ihan kun me rikottiin tää peli taas. Oliks tän?
Joo, on se tina. Tää nyt ei oo taas ihan niin helppoa tää hakkaaminen. Tää on jotenkin nyt typerä. Mitä vittua me tehdään? En minä tiedä. Hei, joo, okei, ehkä mä jätän sen vittu tinan siihen. En. Vittu, oot saa happea. Ai. En ikinä. Mä tarviin... Musta tuntuu, että nää vesiseikkailut saa nyt jäädä. What do you mean? Oi, 4 glovestickia lisää. Come on. Käy kattoo, kun tää on vähän meininkö. Noni. Hiljaa hyvä tulee, kyllä mä kohta saan nää tinat täältä. Täällä on hei, tämmönen mesta, missä ei vettä. On vai? No täytä se vedellä. Ei vaikka mä haluun mennä sinne, missä ei vettä. Silvercoin 3! Älä käytä kaikkea kerralla. En mä ootellut. No ei just ole miettiä, että pitäisikö meidän mennä rakentelemaan noita asutuksia lisää. No ehkä. Oi! Ei tonne pääs. Ahaa, mulla on vielä 7 ropea jäljellä. Kysymys kuuluu... Ai! Ai. Täällä olikin paljon kaikkea. Aaaa! Batmani tulee taas! Tapas se! En minä näe sitä! Noni. Ai! En ihan yltänä. Joo, en minäkään. Onks tuolla vasemmalle jotain siistiä? Mä teen tähän platformi. Täällä on jotain, mikä kimaltelee. Se on pakko laittaa yber siistiä. Led ore. No ei se nyt pitää ihan yber siistiä, mutta on se silleen puoliksi siistiä. Ai, se on sydän. No joo. Sitä mä oon menossa hake. Yes! I got myself a heart. Kobbeppi. Kato tätä. Blast 20. Löytyykö täältä mitään? No tuolla on ainakin viikinki. Ei, mä otin ne tiinat siitä. Toni Halme on siellä alhaalla. Rest in peace. Ei hetkinen, tuolla on. Se on epä kuin olla viikinki. Totta. Vitsi meni ohi. Kyllä meni. Kuollut viikinki. Nyt kuittaa nenää. Okei, hyvä tekosyy. Mitä sä juokset sitä päin? Mulla on kaikki ihan hyviä. Sit sä vaan juokset, sä oon weep! Tää liukuu joku 200 metriä, että lähtee innokkaana juoksemaan. Tämä selvä. Kyllä. Ei mitään, mä tapan tän tästä ja... Sit vois mennä... Mä voisin lähteä kiipeä tonne ylöspäin. Joo, rakenna sinne reitti meille. Ehkä me päästään pois täältä joskus. Kerran... Just tuntuu, että mun... Pärjäätsä? En tiedä. Mutta vähän happea tosta. Mä heitän mun glovestickin uusiksi. Sä katsot, tässäkin on jotain. Älä lennä sinne, voi! Mitä hittoa sä teet? Yritän heittää glovestickin, mutta se kusat. Hetkiä, saaks tästä happea? Saaks tästä vielä happea? Tästä ei saa aina happea! Miksei? Mitä helvetti? Ai niin mä rikoisin. Ups, sori. Mä en ole varma, kun me alettiin molemmat hakkaa siihen, kun mä yritin tehdä siihen semmoista, mistä pääsee jotain jalalla kiinni, että pystyy hyppää tonne korkealle. Sä ja sun sama jalkas. Sama oi! Hyjaa! Oho, pääsee kyllä. Musta tuntuu, että sä haluat ehkä glovestickin sinne. Mitä turha? No joo. Hei, täällä on lisää Batmaneja. Ta-na-na-na-na-na-na. Ja nyt pitäis saada happea. Niinku ihan! No niin. Ai niin, mä noidin ihan kokonaan. Ai niin, me tarvitaan happea. Mä just mietin, onks mä kuollu vielä kertaakaan? En mä tiedä, mä otin tämmösen pikareitin tänne ylös, kun en mä ajatellu tarvii niinkään juuri siel peikkailla, niin... Joo, mä saisin tehtyä lyijys niin, oven. Mulla on 17 pommia, miksi mä en käytä näitä? Nyt on semmonen kypärä, ettei mitään rajaa. Kypärä? Kyllä. Oot sä menossa ajaa F1 vai mikä hitto sulla on ideana? No laitoin ämpärin päähän. Ämpärin päähän. Broadsword. Kyllä. Tämä selvä. Pystyykö näillä tehdä mitään, kun mulla on nyt tässä miekkaa. Joo. Tai noit miekkaa, mutta kun mä en tee niillä mitään. Heitäks mä ne vaan menee? Mitä?
Mulla on näitä miekkoja täällä pari kappaletta, mitä, millä mä en enää tee mitään, niin heitäks mä ne vaan menee? No mä taisin heittää. Itse asiassa mä voisin ottaa sen pois. Mä myyn sen heti, kun me saadaan toi... Me voitais itse asiassa nyt kerätä taas vähän puuta ja rakentaa uusi talo. Okei. Niin me saadaan toi... Joo, mä pystyn sitä Jesters arrave. Merkantti tän. Kato goldfish. Kuollut goldfish. Pystyn tehdä muuta jännä. Ei perhana, meillä on ovet auki. Kato vähän. Miks sä oot jättänyt ovet auki? Joku vahingossa oli tolleen jättänyt. Joku vahingossa. Joo, toi Jake. Ei, mä veikkaan, että sä oot sää. Kyllä se oli toi Jake. Mä kysäsin siltä nopein, jos sä sanoit joo. Ei se osaa puhua. Se pyys anteeks. Ei se pyys anteeks. Ei se osaa puhua. Eikö se pyys anteeks? Ei se osaa puhua. Ei kysäsä, jos haluu. No missä se Jake on? Se on tuolla alhaalla vasemmalla. Niinpä tietenkin. Jep. No hei jänis, pitäisikö se tappaa? Hei jänis! Kato nyt mun kypärää! Jänis! Oli siisti! Kato mun kypärää! Siis tää näyttää just, että sä oot löytänyt joku vitu potajalle ja niin se pää. Joo, se on bucket. Sit saa yhden defense. Oho, sori jänis, mun ei ollut tarkoitus lyödä sua kirveellä. Toi kesti mun kirveen, niin kun toi jänis on tommonen pikku jäniksen poikana, se kehti kun mä löin sitä kirveellä. Tin Broadsword. Just. Hei, aplaa! Mä tässä okay, kohta niinku hieman miettiä, että mitä sitä rakentais. Mitä tää on? Ai kato! Huomasit sä, että nää saa kaikki tollai yhteen iso rivi. Mitän? Siis tossa kun sä craftailet, niin siinä on siinä kohtaa, missä se näyttää, että mitä se vaatii, niin siinä päällä on tommonen crafting window. Ahaa! Ovela! Perkele. Jaa, no en kyllä huomannut. Campfire! Joo, saa regenii nopeemmin. Tätä oh, sä lähdit tulos ja sä jätit oven auki. Joo, mä melkein hukuin. Hukuit? Joo. No tota... Kerät sä puuta? Mut... Joo, no mä yritän, mut kun mä en oikein löydä sitä. Missä kaikki puu on? Tuolla ylhäällä olis, mutta se on tuolla ylhäällä. No. Mä lähden vasemmalle. Mitä me niinku haetaan puu? Kuinka paljon me halutaan puuta? Taas tulee yö. Sen verran, että me saadaan rakennettua lisää kämppiä. No niin joo. Itse asiassa me voitaisiin jakaa se yksi kämppä kahteen osaan alkuun. Totta. Tää on aika iso kämppä. Joo. Koska tää vasemmalle yhtään puuta? Alappa sä jakamaan sitä osiin, niin mä menen vasemmalle. Jahas. No mä käyn... No Jaakko niinku viihtyy tuolla jääluolassa. Anna viihtyy. Hullulla on halvat huvit. No, idiotil ilmaset. Ilmaset, voi vitsi. Ilmaset. Ja saman tien rassu. Semmosta. Rassu heräs saman tien kun sanottiin ilmanen. Mä kerään nää puut tästä ylhäältä. Täällä ei täälläkään niinku oikein mitään. Nyt alkaa tulla pimeä. Täällä on jumala neljä puuta. Koita nyt tästä rakentaa. Kuinka nopee tää pimeä tulee? Tässä niinku tulla sekunnin välein pimeä. Oi jumala, ei sun alkaa pelottaa. En minä tiedä. Ootsä seurannut sitä aurinkoa yhtään? Ootsä nähnyt aurinkoa missään vaiheessa? No eipä oikeastaan. Täällä on zombei. Täällä on silmiä. Joo, niin tulee. Mä hakkaan tää yhden puun tästä vielä, niin tota mä tuun sitten. Täällä vasemmalla on ihan hyvä määrä puuta. Okei. Okay. No mä lähden... Tulee sinne päin. Ah, silmä! Joo, mä vedän... puolitan sen mestan nyt yöksi, niin... Ehkä aamulla joo. Sinne tulee se merkantti. Oi! Oi, mä saan silmä. Onnistu kuolee tässä matkan varrella. Hoppilaa! Mut ei mitään pelkoa. Hoppilaa. Kyllä mä selviin hengissä. Juu! Mä osaan pelaa näitä pelejä. Mulla on niin paljon HP:ta. Hoppilaa. Se vitu 20 ei niinku vaikuta mitään. Vaikuttaa niinku ihan sikana. Oh. Bullshit. Mä hulluna. Tota. Mitäs mä nyt pitää? Ihan hetkinen. Puuta. Mä teen. No, mitä hittoa mä duunaan? Eiku niin hitto, se on täällä. No, tossa on ovi. Mulla on se tän. Ovi. Et sä sen? Joo. Sitten. Sitten wooden chair, wooden table. Saanko me tehtyä lasia?
Snowbrikki. En tiedä. Miks mä en saa tehtyä lasia? Mulla on sandblokkeja. Ei saanhan me tehtyä. Ja mä saan Ice tehtyä brick, ehkä snow pulloja. Brick. Mäkin saan tehtyä lasia. No nyt mulla on... Lee? Mulla on niinku... Mikä on? Joo. Mulla on blee. Teet sä siihen sen puolituksen? Mä teen toho se. Joo. Niin ovi mahtuu aukeelleen. Noin, nyt se oikein molempiin suuntiin. Pöytä tuohon. Mene nyt siihen pöytä. Ja tuoli siihen viereen. Muiko nyt nätti. Ja pullopöydälle. Pullopöydässä on tärkeä. Pullopöydälle. Me saadaan tehtyä potioneja. Tai no saatais tehtyä, jos olisi materiaalit sitä varten. Ja tää... Hei, mikä helvetin geelipää tuolla? Mikä toi? Mä en tiedä. What? Mä tapaan sen. No tässä on agro, niin mä tapaan sen. Ah, geeli se oli. Geeliä oikeesti? Joo joo, mä sain geeli. Mä lasi päässä. Kaasunaamari. Sen mä ajattelin, että sä niinku kaikki läskilit kultakalaa. Viemässä. No tottakai. Mä oon karry, et sä tiennyt. Vittu marjat on mikään karry. Minä olen karry. Vittu, sä et oo mitään muuta tehnyt kuin fiidannu näitä. Älä nyt, mä olen karru, mun pitää olla jokais mähinäs mukana. Noin. That's what I told them! Ei, kuole. Älä ammu sitä, se on mun. No jumalation, et sä sitä saa. Sais mä sen oikeesti ehkä? En mä tiedä, sait sä sen. Ihan sama. Kuka tänkin on tähän rakentanut tällain? Minä. Jumauta! Vittu, mitä mä ammuskelen seinille? Minä näin. Kukaan mittaa. Nyt ei tarvii enää hyppää, kun tästä tulee. No joo. Logik. Joo. Sano Rissa, kun näkee leivapaa. Hyvältä, meillä on siinä kaksi. Pitäisikö tonne niinku tulee joku toinen NPC tonne vai? Joo. Näin mä muistaisin, että on tarina kertoa, että tänne muuttaa NPC:t, kun niille tarjoaa. Mä voidaan rakentaa tuosta ylöspäin, jos me halutaan. Hyvä idea.